Kiitos Jumalalle tästä kaikesta. No niin, on ollut tänään tämmöinen päivä, niin kuin Kaima tuossa vähän koki ja sanoi, että on vähän menty niin kuin varpaisillaan tässä, että milloin tämä alkaa. Tämähän on alkanut jo kauan sitten. Saamme aina olla herkällä tunnolla Jumalan kasvojen edessä ja me vajavaisina ihmisinä tietenkään emme aina ymmärrä, mitä tapahtuu ja mikä on aina tarkoitus Jumalalla. Mutta oletko iloinen, että olet tullut tänään tänne paikalle? Olimme tuossa pari viikkoa sitten, viikko sitten olimme tuolla Oulussa ja 4 päivää oli kokoussarjaa siellä ja aiheessa oli, että Jumalan muuttava voima ja jossakin kokouksista niistä 4:stä sittenpä 4 päivän aikana sitten kysyi siinä tämmöisen hauskan kysymyksen, että oletko iloinen, että olet tullut paikalle, niin eihän tuohon nyt oikein paljon muuta voi vastata kukaan, että olen, koska se olisi ollut aika järkytys puhujalle, joka kysyy tällaisen kysymyksen, että joku olisi sieltä sanonut, että en ole iloinen, että olen tullut. Se olisi voinut mennä jauhot suuhun vähäksi aikaa, mutta kysyinpä tuon sitten uudestaan sitten kokouksen päätteeksikin, niin se tuli kyllä sillä lailla sitten niin kuin jo vähän luontevammin ja vähän sillä lailla niin kuin sydämestäkin, että kyllä sinä Jumala oli vaikuttanut sitten. Mutta uskon, että Jumala on vaikuttanut jo tähän mennessä omalla laillansa jokaisen sydämessä ja sinä olet varmaan saanut täällä kokea rakentumista. Ja mitä siellä on? Sormilla huidotaan. Tuossa kun Juha lauloi sitä. Ootappas vähän. Sä haluat vielä jotain? Tuli. Niin. Kun Juha lauloi tuota verilaulua, niin tuli sellainen Jumalan pojan Jeesuksen veri puhdistaa täällä Venäjänpänä sydämen. Älä pelkää tulla Jeesuksen luokse. Älä pelkää. Kokea Jumala. Amen, kiitos. Kiitos Jeesus. Niin, tänään olemme täällä Jyväskylässä ja haluan sinulle jakaa jotakin täällä, mitä olen aamulla tuossa herralta kokenut saaneeni ja pyydetään siunausta tälle sanalle vielä, jos jaksatte, niin rukoillaan. Kaima tulee siunaamaan minua näköjään. Jaha. Joo, kiitos Jeesus, että me saadaan siunata, Herra, tämä sana, Herra. Tämä on kuin se leipä pala, Herra, se leipä, jonka sä oot, Herra, tälle, Herra, tähän iltaan leiponut meille, Herra, ja valmistanut sen meille. Herra, me rukoilemme sitä, että tämä veljemme saa tyhjentyä kaikesta itsestänsä tässä hetkessä nyt. Ja Herra, sinä voit vuodattaa kaiken Isän henkesi voitelun kautta sinun elämän sanasi sana tähän hetkeen nyt. Kaikella sillä, Herra, runsaudella ja rikkaudella. Kaikella sillä, millä sinä tahdot meitä tänään ruokkia, Herra. Ja minä pyydän Isä Jeesuksen nimessä, että anna sinun pyhän henkesi valo keila oikein paistaa tähän hetkeen taivaallisista, Isä, nyt. Kaiken tämän, Isä, keskelle, Herra, tänne maailmaan. Sinun valosi, Herra, sinun sanasi voima ja voitelu. Sellainen voima ja voitelu, Herra, että se lävistää meidän sydämet, Herra. Ja se me teemme, Herra, parannusta ja teemme, Isä, sitä, mitä sinä vaikutat, Herra. Että me totisesti, Isä, totisella sydämellä syömme tuon leivän Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitoksia. Matteuksen evankeliumin 13. luvussa haluan lukea sinulle tästä muutaman jakeen alkuun. Ja Matteuksen evankeliumin 13. luvussa Jeesus puhuu siitä, minkä kaltainen on taivasten valtakunta. Muutamalla jakeella aloitetaan tästä 44 jakeesta alkaen ja 46 jakeeseen asti. Jeesus sanoo näin. Taivasten valtakunta on peltoon kätketyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi ja kätki, ja siitä iloissaan hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias,
joka etsii kalliita helmiä, ja löydettyään yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen. Ja Jeesus haluaa meille tänäkin päivänä puhua siitä, että minkä kaltainen aarre on todella taivasten valtakunta, Jumalan valtakunta. Että sen arvo on niin suuri, että ihmislapsi haluaa myydä, menettää kaiken, että saavuttaisi taivasten valtakunnan itsellensä. Pelto on kätketyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi. Löydettyänsä hän kätki jälleen sen, ja iloissansa hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon saadaksensa tuon aarteen. Kauppias, joka etsi kalliita helmiä, löysi yhden kallisarvoisen helmen, meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti tuon kallisarvoisen helmen. Tämä jääköön sydämemme puhuttelemaan, kun menemme eteenpäin. Tässä haluan lukea sinulle Luukkaan evankeliumista kertomuksen 5. luvusta alkaen. Koin, että Herra haluaa tänään, että puhuisin jotain siitä, kuinka kallisarvoinen on tämä taivasten valtakunnan aarre, johonka me olemme saaneet osuuden Kristuksessa ja olemme saaneet odottavalle kannalle tulla, että me saisimme pian omistaa kokonaan tuon aarteen. Jotain siitä, mitä erää aamulla vaikutti sydämessäni, niin yritän puhua sinulle ja Herra minua siinä auttakoon. Evankeliumi Luukkaan mukaan 5. luvussa on kertomus siitä, kuinka kun Jeesus oli aloittanut työnsä ja kansa oli alkanut kuulemaan hänestä, niin tässä tilanteessa 5. luvussa Luukkaan evankeliumia ensimmäistä jakeista alkaa tämä kertomus ja luetaan tämä ihan tässä siihen asti, kun se asiayhteys loppuu. 5. luku ja ensimmäistä jakeista alkaen. Kun kansa tunkeutui hänen ympärilleen kuulemaan Jumalan sanaa ja hän seisoi Gennesaretin järven rannalla, niin hän näki järven rannassa kaksi venhettä. Mutta kalastajat olivat niistä lähteneet ja huuhtoivat verkkojaan. Ja hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin, ja pyysi häntä viemään sen vähän matkaa maasta. Ja hän istui ja opetti kansaa venheestä. Mutta puhumasta lakattuaan hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajalle. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystäsi minä heitän verkot. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja, ja heidän verkkonsa repeilivät. Niin he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereilleen, että nämä tulisivat auttamaan heitä, ja he tulivat. Ja he täyttivät molemmat venheet niin, että ne olivat uppoamaisillaan. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalan saaliin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmästys vallannut hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan, ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit, Jaakobin ja Johanneksen, Sepedeuksen pojat. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. Ja he veivät venheet maihin, jättivät kaikki ja seurasivat häntä.
Tästä kertomuksesta me näimme, kuinka Jeesus oli saavuttanut kansan suosion, kun hän oli aloittanut toiminnan Jumalan poikana ja voideltuna Messiana, niin hän teki ihmeitä ilman määrää ja ihmiset kokoontuivat kuuntelemaan, kun hän puhui, niin kuin tässäkin tilanteessa kansa tungeksi hänen ympärillensä ja hän näki kaksi venhettä tyhjillään rannassa ja se hän otti nämä venheet käyttöön ja meni tuossa järven puolelle niin, että hän pystyi sieltä vapaasti puhumaan kansan joukolle. Kun tämä kansa oli kuulemassa ja Pietari, Johannes, Jaakob ja muut kalastuskumppanit kuulivat, mitä Jeesus puhui, sillä oli suuri vaikutus heidän elämäänsä. Kansa sanoi jopa, että kuka on tämä, joka puhuu näin, että aivan kuin hänellä olisi valta puhua näitä sanoja, että hän on toisenlainen kuin heidän opettajansa, kirjanoppineet ja fariseukset, joita he olivat kuulleet aikaisemmin. Jumala oli pyhällä hengellä ja voimalla voidellut Jeesus nasaretilaisen ja hän vaelsi kylästä kylään ja teki hyvää, parantaen kaikki perkeleen valtaan joutuneet, niin kuin siellä sanotaan sitten myöhemmin. Ja hänen opetuksessansa oli voima ja valta. Ja kaikki kansat tunsivat ja tiesivät, että tämä on Jumalan poika. Ainakin osittain tiesivät ja tunsivat, niin kuin he tunnustivatkin myöhemmin. Mutta nyt haluan keskittyä siihen, että mikä vaikutus on sillä, kun ihminen kohtaa Jeesuksen omassa elämässänsä. Mikä muutos on siinä, kun hän tulee kuulemaan, että Jumalan poika Jeesus Kristus puhuu hänen sydämellensä. Tuo aika oli etuoikeutettu aika näille ihmisille, koska he saivat fyysisesti kuulla paikalla nähden ja katsellen, mitä tämä Jeesus tekee ja mitä hän puhuu. Se oli etuoikeutettua heille ja mekin varmasti kaikki halajaisimme tänä päivänä nähdä tuollaisen hetken elämässämme, että fyysisesti silmillämme näkisimme Jeesuksen, kuulisimme korvillamme, kun hän puhuu meille, ja saisimme kokea tuon voiman, mikä läsnäolo hänen kauttansa välittyy, kun hän toimii, kun hän puhuu. Ja tuo Jumalan voima, joka oli hänen yllänsä ja hänen toiminnassansa, sai aikaiseksi, että ihmiset kuuntelivat. He kuuntelivat ja tiesivät, että tämä sanoma tulee taivaasta, tämä ei tule ihmisiltä, tämä ei tule niin kuin he olivat aikaisemmin tottuneet kuulemaan, vaan että tässä oli jotain toista. Ja kun ihminen, joka on syntinen ihminen, kuulee Jumalan puheen, kun syntinen ihminen tulee kuulemaan Jumalan puheen sydämessä, niin siellä syttyy jotain sellaista, mitä hän on koko elämänsä kaivannut, sitä mikä hänen sielussansa on ollut tyhjönä, mitä ei hän ole voinut elämässänsä täyttää, niin se saa täyteyden siinä hetkessä, kun Jumalan poika Jeesus Kristus puhuu hänen sydämellensä. Tämä tapahtui tässäkin yhteydessä, kun nämä ystävät olivat kuulemassa. Simon Pietari, tai Pietariksi häntä ei vielä silloin kutsuttu, vaan Simoniksi. Simon oli lähellä siinä, koska se oli tuo venhe, jonka Jeesus otti käyttöön niin hänen venheensä. Ja sitten kun Jeesus lakkasi puhumasta, Jeesus puhui Simonelle ja sanoi hänelle, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajalle. Tuo sana oli vaikuttanut niin voimallisesti Simonissa, että hän uskoi. Vaikka he olivat koko yön tehneet työtä, eivätkä olleet mitään saaneet, niin he tekivät sen mukaan, minkä Jeesus sanoi. Kun Jeesus puhuu meidän sydämellemme tänäkin päivänä asioita, niin sillä on sellainen vaikutus, että kun me tiedämme ja tunnemme luissa ja ytimissä joskus jopa siellä asti, että nyt Herra on puhunut minulle,
kun me tunnemme, että Herra on puhunut minulle nyt jotain, niin se on sellainen varmuus siitä asiasta, että kun minä otan tämän sanan vastaan, kun minä otan ja ojentaudun tämän sanan mukaisesti, niin minulla on turva siinä, että näin tapahtuu, kuin Herra on puhunut, eikö vaan? Aamen saa sanoa täällä. Halleluja. Jos sinä olet näin kokenut elämässä, niin kuin uskon, kun sinä olet vähän aikaakin vaeltanut tiellä, tällä Jeesus-tiellä, niin sinä olet tämän kokenut. Ja se on ihana asia, kun Herra puhuu meidän sydämellemme tällaisia sanoja. Niin se sai aikaiseksi myöskin Simonin kohdalta, että hän uskoi, vaikka luonnolliset olosuhteet olivat aivan toiset ja odotusarvot olivat aivan toiset. Että kun he olivat tehneet työtä koko yön ja voimat olivat loppuneet ja kaikki inhimillisesti katsottuna oli mahdotonta enää tehdä, että se toteutuisi, mitä Jeesus juuri sanoi. Mutta kun Jeesus sanoo, niin se toteutuu, eikö vaan? Siksi me saamme tänäkin päivänä odottaa, että Herra puhuu meidän sydämellemme sanoja, että hän vakuuttaa meille, että hän on voimallinen tekemään, mitä hän sanoo, ja silloin meidän täytyy vain ottaa se vastaan ja kiittää siitä, ja niin tulee tapahtumaan. Tässä Simon koki myöskin, että tuo sana, minkä Jeesus oli puhunut, oli koskettanut hänen sydäntänsä, ja kun se tapahtui, mitä Jeesus oli puhunut, että he saivat niin valtavan suuren kalasaaliin, niin hän tuli synnin tuntoon. Hän koki, että hän on syntinen mies ja hän polvistui Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Kun Jumalan pyhyys tulee meidän elämäämme, kun Jumalan pyhyys laskeutuu tavalla tai toisella meidän elämäämme, joskus se käy niin, että hän sanansa kautta koskettaa meidän sydäntämme. Joku voi todistaa ja sen kautta tulee tuo sana. Jumalan sanaa voidaan julistaa ja puhua tai voit lukea itse tai kuunnella. Ja Jumalan sana koskettaa sydäntä ja sinä tunnet, kuinka olet syntinen ihminen ja tarvitset tehdä parannusta. Mutta joskus käy myöskin sillä tavalla, että Herra hyvyydessänsä ilmestyy niin väkevällä tavalla, että sinä olet aivan hämmästyksissänsä Jumalan hyvyyden edessä, hänen rakkauden edessä, niin kuin tällaisessa tilanteessa, kun heidän elatuksensa, heidän elämänsä oli kiinni siitä, menestyikö heidän työnsä vai ei. Onnistuiko tämä kalastus vai ei, koska heidän oma elämänsä ja perhekuntansa elämä oli siitä kiinni, että tuleeko kalaa vai eikö. He olivat kenties jo useamman päivän aikana saattaneet yrittää kalastaa ja tehdä työtä, mutta ainakin Raamattu ilmoittaa, että tämän koko yön he olivat työtä tehneet, eivätkä olleet saaneet mitään. Murheen murtamana aamu koitti ja he tiesivät, että tänään ei ole vietävissä perheelle ruokaa. Ei ole mahdollisuus myydä näitä kaloja, joita he odottivat saada, että olisivat kenties saaneet hankkia sillä jauhoja ja öljyä tai jotain, mitä tarvittiin perheessä. Joskus tämmöinen elämäntilanne saattaa meillä olla, että me olemme vaipuneet elämässämme ahdingosta ahdinkoon ja tulleet jopa epätoivoiseen tilaan. Ja se on monta kertaa tämä meidän elämämme tarpeet, jotka vie meidät ahdistukseen. Taloudelliset ongelmat, puute, joku sellainen yllättävä meno, äkillinen tapahtuma elämässämme. Mutta silloin, kun Herra ilmestyy väkevästi hyvyydessänsä, kun hän osoittaa tuon valtavan rakkautensa ihmislasta kohtaan, että hän vuodattaa rakkautensa ja antaa menestyksen. Antaa menestyksen, hän voi puhua hiljaisella äänellä ja puhua, mene tuonne, sieltä sinä saat avun. Mene tuolle henkilölle puhumaan asiasi, sieltä sinä saat avun. Tai hän voi lähettää avun sinulle yhtäkkiä yllättäen, niin että sinä et osaa odottaa.
millä tavalla se tapahtuukaan, niin se on valtava Jumalan ilmestyminen sinun elämässäsi. Ja tämän kautta joskus tapahtuu meidän elämässämme niin, että tuo hyvyys vetää meitä parannukseen. Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Me emme voi käsittää niin valtavaa hyvyyttä ja rakkautta, minkä Jumala vuodattaa siinä hetkessä. Ja näin sai Simon kokea molemmilla tavoilla tämän vaikutuksen. Hän kuuli, mitä Jeesus julisti. Se kosketti hänen sydäntänsä ja sen lisäksi hän vielä sai kokea sen, että kun Jeesus sanoi, että heittäkää verkkonne syvälle, niin te saatte. Ja niin tapahtui. Ja tuli niin suuri kalasaalis, että he eivät voineet vetää niitä maihin omin voimin. Silloin kun alkaa kala nousemaan, silloin kun alkaa kala tulemaan, niin silloin tarvitaan toisetkin venheet mukaan. Silloin ei katsella vain oman venheen parasta, vaan silloin katsellaan myöskin toisen venheen parasta. Silloin kyllä kelpaa apu, koska silloin kun kalaa tulee, ystävä, silloin riittää kaikille veneille. Halleluja. Sinä ymmärrät tämänkin viestin, eikö vaan? Silloin me emme ole kitsaita, vaan me tiedämme, että kala on nyt niin paljon liikkeellä, että me voimme ottaa ystävät mukaan ja kaikki venheet tänne rannalle, niin saadaan kunnon kalasaalis. Ja niin tulee olemaan herätyksenkin aikana yleensä, että silloin tämmöiset veneen kuppikunta raja-aidat muuttuvat ja silloin kaikki veneet kelpaavat kalalle. Ja kiitos Herralle, että niin tulee tapahtumaan vielä tässäkin maassa Jeesuksen nimessä. Mutta näin ihmeellisesti Jumalan poika, kun vaikutti, niin Simon sai kokea tämän suuren muutoksen elämässänsä. Ja ajattele, kun tällainen ihme kohtaa ihmislasta, eikö siinä olisi jo kyllin? Eikö siinä olisi jo valtavasti asioita yhdelle ihmiselle, yhdelle päivälle tai näille muutamille ihmisille? Mutta ei se jäänyt siihen. Se ei jäänyt siihen, vaan Jumalan voima, Pyhän Hengen voima, rakkauden voima vaikutti näissä ihmisissä. Kun he näkivät, kuka Jeesus on, he tunsivat, kuka Jeesus on, he tiesivät, kuka Jeesus on, he tiesivät, mitä Jeesus oli sanonut ja tehnyt. Ja se vaikutti heidän sydämessänsä kääntymiseen, hänen puoleensa. Mutta sen lisäksi heidän sydämensä avautui hänelle kokonaan. Vaikka olivat saaneet kenties ehkä suurimman tai suurimpia elämän saaliitansa tuossa kalastusurallansa, niin kuin Jeesus sanoo, toisessa evankeliumissa saamme ymmärtää, että Jeesus sanoi, tulkaa ja seuratkaa minua, tai tule ja seuraa minua, niin minä teen sinusta ihmisten kalastaja. Tule ja seuraa minua, sanoi Jeesus jokaiselle sinä päivänä, kun hän kutsui meitä hyvyydellänsä, kun hän kutsui meitä, kun hän kosketti meidän sydäntä, me saimme kuulla, tule ja seuraa minua. Tämmöinenkään kalasaalis ei ollut esteenä, tämmöinenkään kalasaalis ei ollut jarruna Pietarille, Johannekselle, Jaakobille, vaan he lähtivät seuraamaan Jeesusta ja he jättivät kaiken. He tulivat järven rantaan ja he jättivät kaiken. Halleluja. Koko saalis jäi taakse. Venheet, ammatti, kaikki jäi taakse. Ja he lähtivät seuraamaan Jeesusta. Kun Jumalan poika ilmestyy kirkkaudessansa, kun Jumalan poika esittää kutsun, niin sinä et voi kieltäytyä siitä kutsusta ja lähteä seuraamaan häntä, koska se kutsu on niin kallisarvoinen. Se on niin kallisarvoinen tuo kutsu, että sieltä ei kukaan jää paitsi, jos me lähdemme seuraamaan häntä. Kun Jeesus oli kutsunut Pietarin, me tiedämme, että Pietari otti tuon kutsun vastaan ja hän lähti, koska hän oli saanut maistaa jotain sellaista, mitä hän ei ollut koskaan elämässä voinut maistaa. Hän oli nähnyt jotain, hän oli tullut tuntemaan jotain sellaista, minkä hän halusi saada itsellensä. Hän halusi löytää tuon aarteen kokonaan, hän halusi löytää tuon kallisarvoisen helmen kokonaan, hän halusi ostaa kokonaan, hankkia tuon itsellensä. Ja siksi Pietari, Johannes,
Johannes, Jaakob ja muut lähtivät seuraamaan Jeesusta ja ottivat kutsun vastaan. Tällä tavalla, kun he lähtivät seuraamaan Jeesusta, me tiedämme, että Herra otti heidät omaksensa. Herra otti heidät suojinsa ja otti heidät opetuslapsiksensa. Ja me tiedämme evankeliumeista, kuinka siitä alkoi noiden ihmisten ihmeellinen seikkailu, uusi elämä, joka ei antanut sitä, mitä oli elämä antanut aikaisemmin. Se oli jokainen päivä uutta seikkailua Jeesuksen elämän seuraamista. Ja me tiedämme, kuinka Jeesus alkoi julistamaan ja kiertämään ympäri Samaria, Juudea ja siellä Galilean alueella. Ja opetuslapset seurasivat ja ihmettelivät, mitä tässä tapahtuu. He eivät olleet oppineita miehiä, eivätkä osanneet lukea, niin kuin siellä sanotaan. Eivät olleet koulun käyneitä ihmisiä, koska he olivat tietenkin olleet kuulemassa, kun Jumalan sana julistetaan, mutta he eivät itse olleet voineet niitä tutkia niin kuin me ymmärrämme, ehkä niin hyvin kuin ajattelisimme. Mutta he saivat nähdä henkilökohtaisesti, mitä Jeesus tekee. Ja kun he lähtivät seuraamaan Jeesusta, ajatellaan nyt, että kun Pietarikin oli tuossa mukana, niin hän sai nähdä paljon asioita. Hän sai nähdä, kuinka Jeesus tuli hänen anoppinsa kotiin. Hän sai nähdä, kuinka kuume lähti hänestä ja hän palveli heti heitä ja iloitsi siitä, että Jeesus oli tullut heidän kotiinsa. Pietari sai nähdä paljon asioita näiden muiden opetuslasten kanssa. He saivat olla siellä vuorella ja kuuntelemassa, kuinka Jeesus puhui niitä opetuksiansa kaikille ihmisille jaettavaksi, autuaksi julistamisessa. Vuorisaarnassa, niin kuin sitä kutsutaan, oli paljon sellaista opetusta ja sanomaa, jota he eivät ole koskaan kuulleet. Ja tuo Jeesuksen läsnäolo oli koko ajan heidän kanssansa. Jumalallinen kirkkaus ja pyhyys, joskus jopa niinkin, että kun he olivat menneet Johanneksen, Jaakobin ja Pietarin kanssa Jeesuksen kanssa sinne vuorelle, niin siellä tapahtui, että Jeesuksen valkeaksi tuli vaatteet niin kirkkaaksi, että mikään valkaisu ei voi tehdä noita vaatteita niin kirkkaaksi. Ajattele tuota tietä, kun Jeesus kutsui kulkemaan, niin hän näytti kaikkia tällaista. Sellainen kirkastusvuorikokemus, että siellä sai kokea, kuinka on hyvä olla, kuin Mooses ja Elia ilmestyi siellä vuorella. Mooses ja Elia ilmestyi. Mooses, joka edusti lakiliittoa ja Elia, joka edusti profeettoja. Ja siellä he saivat kuulla, kuinka Jumala taivaasta vastasi, kuulkaa, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Jumalan ääni kuului taivaasta ja hän todisti pojastansa Jeesuksesta Kristuksesta silloin, kun Mooses oli läsnä, kun Elia oli läsnä, mutta Jumala sanoi, älkää enää kuunnelko Moosesta, älkää enää kuunnelko profeettoja, tämä Jeesus on minun poikani, kuulkaa häntä. Häneen minä olen mielistynyt. Oli tullut siirtyminen uuteen liittoon, oli tullut siirtyminen uuteen aikakauteen. Jeesus, Jumalan poika, oli tullut maan päälle ja hän tuli puhumaan Jumalan sanoja. Ja hänessä oli tullut kaikki profeetat, kaikki profetiat ja kaikki laki täytetyksi tai tuli täytetyksi. Tuommoisen kokemuksen sai Johannes, Jaakob ja Pietari kokea. Sellaisen ihmeellisen kokemuksen, jonka kautta he saivat kokea jotain sellaista, mitä heidän ei saanut puhua vasta kun Jeesus oli ylös noussut. He seurasivat, lähtivät liikkeelle, koska he näkivät jotain sellaista. He olivat valmiita lähtemään, he olivat valmiita uhraamaan itsensä, he olivat valmiita jättämään kaiken, entisen elämän, maksoi se mitä tahansa. Koska he näkivät Herran, he näkivät hänet, he tunsivat hänet, he kokivat hänet, he näkivät ihmeitä. He saivat etuoikeuden tulla läsnä olevaksi sielläkin, missä oli nuori tyttö kuollut. Ja äitin ja isän suru oli suuri ja murhe
kun he kutsuivat Jeesuksen. Ja Jeesus kun meni paikalle, hän ajoi kaikki pois, jotka olivat siellä, ja sanoivat, että hän jo kuoli, hän jo on mennyt pois, ei enää hyödytä tulla. Mutta Jeesus ajoi epäuskoiset pois sieltä ja otti vain vanhemmat mukaan, otti vain Johanneksen, otti vain Jaakobin, otti vain Pietarin mukaan. Kaikkein lähimmät hän otti mukaan, joihin hän oli saanut valaa uskon henkeä. Ja he saivat nähdä, kuinka Jeesus, Jumalan poika, herätti kuolleen. Ja he saivat nähdä kymmeniä, satoja ja tuhansia ihmeitä, ihmeitä ilman määrää. Vain sen tähden, että he seurasivat Jeesusta. He seurasivat Jeesusta ja jättivät kaiken. He olivat valmiita maksamaan hintaa. Ja kyllä, jos me seuraamme Jeesusta ja näemme tämän kaltaisia asioita tapahtuvaksi elämässämme, ympärillämme, kun me vain seuraamme Jeesusta, niin eikö sen luulisi antava meille rohkeutta mennä eteenpäin? Eikö vaan? Eikö sen luulisi antava meille rohkeutta mennä eteenpäin loppuun asti, rohkeasti, seuraten Jeesusta? Niin saivat nämäkin ystävät läheltä seurata. He olivat valmiita siihen, koska he olivat kohdanneet Herransa. He olivat nähneet hänet. Tämä Jeesus kutsuu seuraamaan tänäkin päivänä samalla tavalla meitä koko sydämestämme. Koko sydämestämme seuraamaan, jättämään kaiken, hankkimaan tuon kallisarvoisen aarteen, ostamaan sen pellon, jossa se aarre on. Ostamaan sen helmen, myymään kaiken, mitä meillä on, ja hankkimaan vain sen, mikä on tärkeintä. Ja silloin me saamme tietää, että Jeesus auttaa ja on meidän kanssamme, ja me saamme nähdä ihmeitä ja merkkejä, tunnustekoja. Mutta aikaa kun kului, niin tämä asia ei ollutkaan enää niin yksinkertaista näille seuraajille. Kun alussa tämmöisiä ihmettekoja me näemme omassakin uskon elämässä, me saamme olla halleluja kukkuloilla kirkastusvuorella ja saamme kuulla, kuinka Herra puhuu meille suoraan. Saamme tuntea, kuinka Pyhän Hengen kautta tulee sanomaan meille, mutta yhtäkkiä saattaa käydä niin, että aika muuttuu. Opetuslapsetkin joutuivat kokemaan. Vaikka he saivat tämmöisiä ihmeitä nähdä, vaikka myrskyn keskellä Jeesus nukkuu ja yhtäkkiä hän herätessänsä nuhtelee tuulia ja merta, vaikene ole hiljaa, he näkevät, mitä Jumalan poika voi tehdä ja ihmettelevät, kuka on tämä, joka tällaista tekee. Niin tuli aika heillekin, että kaikki ihmetys, kaikki ne asiat, mitä he näkivät, joutui koetukselle. Ja kun oli aika, että oli kansanpaljous jälleen seuraamassa Jeesusta ja noita ihmisiä, jotka olivat seuranneet jo kolmatta päivää, niin he tulivat nälkäiseksi. Ja siellä tapahtui tämmöinen koettelemus. Johanneksen evankeliumin 6. luvussa on kertomus tästä, jossa sanotaan siellä Johanneksen evankeliumin 6. luvussa 2. jakeessa, tai ensimmäisessä toisessa jakeessa, jossa sanotaan sen jälkeen, Jeesus meni Galileaan, se on Tiberian järven tuolle puolelle, ja häntä seurasi paljon kansaa, koska he näkivät ne tunnusteot, joita hän teki sairaille. Kansa seurasi sen tähden, koska Jeesus teki tunnustekoja sairaille. Opetuslapset seurasivat, koska olivat nähneet, mitä Jeesus teki. Opetuslapset olivat lähteneet seuraamaan, koska olivat kuulleet, kun Jeesus oli puhunut. Kansaa seurasi paljon. Paljon seurasi vain sen tähden, että he näkivät, mitä Jeesus teki. Tässäkin yhteydessä kansaa oli tullut, koska olivat nähneet ja kuulleet, mitä Jeesus tekee. Mutta yhtäkkiä tilanne oli päällä, että heillä ei ollut ruokaa, mitä he söisivät. He näkivät jälleen uuden ihmeen, kun Jeesus pyysi, että ruokkikaa te heidät, opetuslapsille sanoen. Jeesus sai nähdä,
että opetuslapset olivat hämillänsä, miten he voivat antaa tälle kansanpaljolle ruokaa, koska ei ole. Yhdellä pienellä pojalla on vain 5 leipää ja 2 kalaa. Pienen pojan eväät eivät riitä koko tälle 5 000:lle ja naisia ja lapsia sen päälle. Mutta Jeesus teki ihmeen ja me tiedämme, että ruoka riitti. Tuo ruokkimisihme riitti niin, että siitä jäi vielä 12 korillista ruokaa tähteeksi. Jeesus näytti, että hän voi tehdä minkälaisen ihmeen tahansa, koska hän rakastaa kansaa, hän rakastaa ihmisiä. Ja kansa hämmästyi. He sanoivat, totisesti on tämä se profeetta, josta olemme kuulleet. Totisesti on tämä se profeetta, josta kirjoitukset ovat kirjoittaneet. Ja he halusivat tehdä hänestä kuninkaan. Halusivat nostaa hänet kuninkaaksi, koska he ymmärsivät, että tämä on se profeetta, josta kirjoitukset kirjoittaa. Jeesus lähti pois, käski opetuslasten lähteä ensin ja tuli itse pois sieltä kävelen vetteen päältä. Kansan joukko jäi sinne ja he ihmettelivät, että minne Jeesus oli matkustanut. Ja he lähtivät seuraamaan ja tulivat ja löysivät Jeesuksen rannan toiselta puolelta. Jeesus sanoi heille yllättävän asian. Ette te sen tähden minua seuranneet, että te saitte nähdä ihmeitä, vaan sen tähden, että te saitte leipää syödäksenne. Sen tähden te nyt seuraatte minua, koska minä annoin teille ruokaa syödäksenne. Mutta Jeesus vastaa siihen yhteyteen täällä Johanneksen evankeliumin 6. luvussa, 27 jakeessa, älkää hankiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkiseen elämään ja jonka ihmisen poika on teille antava, sillä häneen on isä Jumala itse sinettinsä painanut. Älkää hankiko sitä ruokaa, joka katoaa. Hankiko sana 38 suomenkielisessä käännöksessä on silloin siihen aikaan ymmärretty aivan oikein. Me emme ymmärrä enää sitä, koska me elämme nykyyhteiskunnassa, jossa työnteosta ei käytetä sanaa hankkia. Tämän alkuperäisen sanan tarkoitus on tehdä työtä, hankkia. Englanninkielisessä raamatussa sanotaan labor not for the meat which perisheth. Eli labor not, eli älkää tehkö työtä. Älkää hankkiko elatusta, labor not. Ja se sana on monissa käännöksissä, niin kuin tuolta kuulimme, myöskin varmaan venäjänkielisessä käännöksessä. Vähän niin kuin lähtö vaivaisilla, yrittäkö saada aikaiseksi tai sillä lailla. Joo, sinne päin, joo. Mutta kuitenkin tuo ergatsomai, kreikankielinen sana, tarkoittaa ennen kaikkea työn tekemistä. Ja siinä yhteydessä, kun Jeesus sanoo nämä sanat, hän tarkoittaa sitä, että tärkeintä on nähdä vaivaa sen puolesta, mikä tuottaa iankaikkisen elämän. He sanovat hänelle, mitä meidän pitää tekemään, että me Jumalan tekoja tekisimme. Mitä meidän pitää tehdä sitten työksemme, mitä meidän pitää tehdä, että me saisimme Jumalan tekoja tehdä. Ja Jeesus vastasi ja sanoi heille, se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. Se riittää meille, että me uskomme häneen, jonka hän on lähettänyt, jonka Jumala on lähettänyt, eli Jeesukseen. Mutta nämä ihmiset eivät ymmärtäneet. He taas kysyivät, minkä tunnusteon sinä teet, että me uskomme. Kuinka ihmeellinen on ihmislapsi. Hän on nähnyt Jeesuksen kävelevän maan päällä. Hän on kuullut hänen puhuvan. Hän on nähnyt, mitä hän on tehnyt ja kokenut tuon ilmapiirin. Voi kuinka ihminen on kylmä sydämeltään. Hän ei usko, vaikka hän näkee. Hän ei tahdo antautua, vaikka hän näkee. Hän ei tahdo uskoa, vaikka hän kuulee. Moni heistä seurasi vain sen tähden, että he näkivät, mitä Jeesus tekee, he kuulivat, mitä Jeesus tekee, he olivat kiinnostuneita siitä, he olivat mielenkiinnolla katsomassa, mitä Jeesus tekee.
Nämä ihmiset sanoivat, meidän isämme söivät mannaa erämaassa, niin kuin kirjoitettu on. Hän antoi leipää taivaasta heille syötäväksi. Mutta Jeesus sanoi, että se oli hänen isänsä, joka antoi tämän leivän, ei Mooses sitä antanut. Sitten hän menee vielä syvemmälle ja hän puhuu siitä, kuka hän on. Hän puhuu siitä, että hän on elämän leipä, joka on tullut alas taivaasta. Ja joka syö häntä, hänestä, tätä elämän leipää, hänellä on iankaikkinen elämä. Jeesus vei tämän asian niin pitkälle, että se järkytti näitä kirjanoppineita ja fariseuksia. Se sai heidät pois sijoltansa, pois tolaltansa. Kuinka hän voi antaa lihansa meille syötäväksi? Eivätkä he ymmärtäneet, mitä Jeesus puhui. Mutta eivät opetuslapsetkaan ymmärtäneet, mitä Jeesus puhui, koska ei hän tarkoittanut, että hänen lihansa fyysisesti tuli syödä tai hänen verensä tuli fyysisesti juoda, eikä edes vertauskuvallisesti ehtoollisleivässä tai viinissä, että me siinä nauttisimme Kristuksen vertauskuvallisesti, että se muuttuisi fyysisesti todeksi. Ei, vaan hän tahtoi puhua jokaiselle, että ilman häntä ei ole iankaikkista elämää. Ilman hänen tunnustamistansa Jumalan pojaksi, joka tuli taivaasta ihmiseksi, lihaksi, joka uhrasi itsensä ihmiskunnan syntien tähden, murti tämän leivän, elämän leivän, Golgatan keskimmäisellä ristillä. Vuodatti kallisarvoisen verensä syntien sovitukseksi, että hänessä on iankaikkinen elämä, joka häneen uskoo. Hänessä meidän tulee pysyä syöden häntä jatkuvasti elämän leipää. Pysyä tässä elämän leivässä, joka ravitsee meitä. Liiton veri ottaa omaksemme, että me voisimme kokea iankaikkisen elämän. Opetuslapsetkin jopa sanoivat, niin monet hänen opetuslapsistansa jakeessa 60 sen kuultuaan sanoivat, tämä on kova puhe, kuka voi sitä kuulla. Monet hänen opetuslapsistansa sen kuultuaan sanoivat, tämä on kova puhe, kuka voi sitä kuulla. Venäjäksi on, että miten outoja sanoja. Halleluja. Jeesus sanoi heille, loukkaako tämä teitä? Herra puhui heille, että heidän tulee vastaanottaa kokonaan tämä, mitä Jumala on lähettänyt. Vain hänessä on elämä. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Näin Jeesus sanoi, kun hän oli erämaassa saatanan kiusattavana. Meidän tulee ymmärtää, että vain hänessä on elämä. Vain syömällä häntä, eli ottamalla vastaan se, mitä hän puhuu sanansa kautta, juomalla hänen verensä, hyväksymällä se liiton uhri, minkä hän antoi meidän puolestamme, vain siinä on meidän elämämme. Iankaikkinen elämä on siinä, että me tunnemme isän ja pojan. Jolla on poika, sillä on elämä. Jolla ei poikaa ole, sillä ei ole elämää. Monet opetuslapset menivät pois, sanotaan täällä. Tämän tähden monet hänen opetuslapsistaan vetäytyivät pois, eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssansa. 66 jae. Ja hän kysyy niiltä 12, tahdotteko tekin mennä pois? Tahdettoke tekin mennä pois, kysyy Jeesus monta kertaa meidänkin elämämme matkan varrella. Onko meidän vaelluksessamme vain tärkeätä se, että kun me olemme lähteneet seuraamaan Jeesusta,
kun me olemme saaneet nähdä, mitä hän teki elämässämme. Kun hän muutti meidän epätoivoisen tilanteemme, suorastaan katastrofitilanteen, että meillä ei ole tulevaisuutta eikä toivoa. Jollain osa-alueella elämässämme oli tilanne tällainen kuin oli kalastajilla silloin. Mutta me näimme, kuinka Jumala hyvyydessänsä veti meitä parannukseen, kun hän antoi meidän kokea muutoksen. Ulkoisen muutoksen elämässämme. Hän toi avun hätäämme. Hän toi avun meidän myrskymme. Hän toi avun meidän tuskaamme. Saimme kuulla, kuinka Herra puhui meidän sydämellemme. Lähdimme seuraamaan ja seuratessamme me halusimme olla lähellä Jeesusta ja tutustua häneen ja nähdä, mitä hän tekee meidän elämässämme. Mitä hän tekee meidän ihmisten ympärillä, mitä meidän rakkaimpiamme on. Mitä hän tekee? Me saimme kokea ihmeitä, me saimme kokea valtavaa halleluja-hetkiä, valtavia kirkastusvuorihetkiä, valtavia ruokkimishetkiä kenties, mitä tahansa me saimme kokea ja nähdä ja kuulla, kuinka Herra puhui. Mutta tuliko meidän tiellemme hetki, jolloin hän kysyi, tahdotko sinäkin mennä pois? Tahdotko sinäkin mennä pois? Ajattele, mitä Pietari sai nähdä. Ajattele, mitä nämä opetuslapset saivat nähdä. Ja kun hän saivat nähdä ja he pysyivät Jeesuksen seurassa näiden vaikeuksien, näiden haastavien sanojen jälkeen, että Jeesus odottaa, että te syötte kokonaan hänen lihansa ja verensä, että te otatte kaiken sen, minkä hän antaa teille. Ei vain niitä kokemuksia, vaan hänet kokonansa. Otatte ja syötte hänet kokonansa. Omistatte hänet kokonansa. Niin kuin monelle se oli liikaa. Se oli liikaa. Se oli liian paljon otettavaksi. Me kyllä seuraamme sinua, Jeesus. Me kyllä otamme vastaan, kun sinä teet ihmeitä. Me kyllä otamme vastaan, kun sinä autat. Me kyllä otamme kaiken sen hyvän, mitä sinä puhut vastaan. Mutta me emme ota sinua vastaan. Me emme ota sinua vastaan kokonaan. Me emme halua vaihtaa omaa elämäämme siihen, mitä sinä elät. Ja moni opetuslapsista meni pois. Onko meidän elämämme tänä päivänä, että me seuraamme ulkoisesti vain Jeesusta? Onko meidän elämämme vain, että me otamme kaiken ulkoiset vastaan, mutta me emme sisäisesti omista Jeesusta? Pietari pysyi, Johannes, Jaakob pysyi. Se oli Jumalan armoa. Ja heistä tuli sen kaltaisia miehiä, että he olivat niin tohkeissaan jopa niistä kaikista valtaoikeuksista, että kun Jeesus antoi vallan tallata käärmeitä, skorpioneja ja kaikkia vihollisen valtaa, eikä mikään olisi vahingoittava heitä, että he iloiten näkivät, kuinka tämä sana käy toteen. He tulivat riemuiten ja iloitsivat siitä, että riivaajatkin ovat alamaisia. He näkivät tuon vallan voiman, minkä Jeesus oli antanut, ja se toimii, niin kuin ylivainion Diilokin sai kokea, kun hän oli saanut oikein voiman korkeudesta, ja hän sai iloita siitä, että se toimii. Pietari ja muut saivat nähdä tämän. He saivat kokea. He olivat niin polleita, että jopa väittelivät välillä keskenänsä, kuka mahtaa olla meistä suurin. Kuka meistä mahtaa olla suurin, halleluja. Onko Juha suurempi kuin minä? Onko Tatu suurempi kuin minä? Vai olenko minä porukan suurin? Niin ja muutenkin kooltaan. Halleluja. Olitpa kohtelias. Jo pisin on täällä. Samaan mittainen. No niin, ei pärjännyt. Niin. Onko minä suurin porukassa? Ja siellä oli jopa äiti paikalla, joka meni poikien kanssa, Jaakobin ja Johanneksen kanssa. Anna Herra heidän istua sinun oikealla ja vasemmalla puolellasi. Ja Pietari oli niin täynnä varmuutta siitä, että en ikinä kiellä sinua. En ikinä kiellä sinua. Ja kun Jeesus alkoi puhumaan siellä, mitä hänelle tulee tapahtumaan. Mitä hänelle tulee tapahtumaan, kun hänet viedään Jerusalemiin, kun hän menee Jerusalemiin. Hänet viedään vangituksi ja pieksetään ja
ristiin naulitaan ja tapetaan. Pietari sanoi, älköön se sinulle tapahtuko, Herra. Ja sanoi sen jälkeen, että minä en koskaan kiellä sinua. Minkälaisia me olemme? Koska me tiedämme, että Pietari kielsi. Me tiedämme, että Pietari ja kaikki opetuslapset lähtivät pois. Kun paimenta lyötiin, lampaat lähtivät ja hajosivat tahoillensa. Kaikki jättivät Jeesuksen. Jeesus oli täysin yksin. Vaikka hän oli tehnyt kaiken, puhunut kaiken, antanut kaiken. Ja kaikki olivat seuranneet ensin alkuun häntä. Mutta kun asiat olivat menneet pidemmälle, kun Getsemanessa Herra pyysi, valvokaa, rukoilkaa minun kanssani, että minä kestäisin tämän hetken, jonka Isä on antanut, että minä voisin juoda tämän maljan. Nämä lähimmätkään eivät jaksaneet valvoa. Ristiin naulittu Jeesus. Haudattu Jeesus. Opetuslapset olivat paossa, yläsalissa, olivat siellä pelosta, juutalaisten pelosta, lukittujen ovien takana. He olivat jättäneet Herran. He olivat nähneet, mitä hän teki. He olivat kuvitelleet kenties, mitenkä Jeesus tulee perustamaan nyt tuon valtakunnan. Ja he sitä jo kyselivät. Heillä oli käsitys muodostunut, minkä kaltainen on tämä Jumalan poika. He olivat muodostaneet oman käsityksensä, ymmärryksensä mukaisesti kirjoituksia kuullessansa, että mitä Jeesus nyt tulee tekemään. Mutta se ei käynytkään toteen. Kaikista, rakas ystävä, sinun kokemistasi asioista, kaikista merkeistä ja näystä ja kaikista voimateoista, kaikesta avusta, mitä olet saanut elämäsi matkan varrella. Siitäkin huolimatta, onko käynyt niin, että uskosi on rauennut tyhjiin? Onko käynyt niin kuin Pietarille, että sinun uskosi raukesi lähes tyhjiin, ellei Jeesus olisi rukoillut? Minä olen kokenut sen omassa elämässä, mikä kammottava tilanne on, kun tuntee, että usko raukeaa tyhjiin. En koskaan olisi kuvitellut, enkä ole kuvitellut ennen, enkä nyt, sen jälkeenkään, enkä tänäkään päivänä, koskaan kuvitellut, että minä luopuisin Herrasta. Mutta se oli yllätys kuin salama kirkkaalta taivaalta. Mitä sai kokea, kun tunsi, että usko vain raukeaa tyhjiin. Helvetillinen kokemus, voi sanoa. Pietari sai sanan Herralta, että hän rukoilee, ettei sinun uskosi raukea tyhjiin. Ja kun palajat, vahvista veljesi. Jeesus nousi kuolleista ja hän ilmestyi opetuslapsillensa. Johanneksen evankeliumin 21 luvussa on jälleen kalastuskertomus. Nämä 7 opetuslasta, jotka oli Pietarin läheisyydessä, kaikki he lähtivät takaisin kalaan. Toisessa jakeessa Simon Pietari ja Tuomas, jota sanottiin Didymukseksi, ja Natanael, joka oli Galilean Kaanasta, ja Sebedeuksen pojat ja 2 muuta hänen opetuslapsistaan olivat yhdessä. Simon Pietari sanoi heille, minä menen kalaan. He sanoivat hänelle, me lähdemme myös sinun kanssasi. Niin he lähtivät ja astuivat venheeseen, mutta eivät sinä yönä saaneet mitään. Kaiken sen jälkeen, mitä opetuslapset olivat kokeneet. He
He olivat lähteneet seuraamaan Herraa, nähneet ihmeitä, tunnustekoja, valtavaa Jumalan läsnäoloa ja kirkkautta, puhuneet, kuulleet mitä Jeesus puhuu ja puhuneet itse Jumalan sanoja, nähneet mitä Jumala teki. Mutta heidän uskonsa raukesi tyhjiin silloin, kun heidän unelmansa romahti Jeesuksesta ja siitä, mitä he odottivat saada hänen kanssansa. Niin monta kertaa, ystävä, sinun elämässäsi ja minun elämässä voi tulla tilanne, että kaikesta kokemisestamme huolimatta meidän usko vai raukeaa tyhjiin. Väärät toivomukset, väärät unelmat, väärät ymmärrykset asioista edesauttavat siinä. Me toivomme liikaa joskus. Me odotamme joskus liikaa. Me kuvittelemme joskus liikaa. Mutta Jeesus ei hylkää. Silloinkaan ei Jeesus hylkää, jos sinä olet tilanteessa, että sinä olet joutunut palaamaan takaisin sinne, mistä sinut kutsuttiin. Ei silloinkaan Jeesus hylkää, jos sinun tilanne on tänä päivänä, että sinä olet tuntenut elämäsi taisteluita, että kaikki on menossa pieleen. Jokainen asia, minkä olen kokenut Jumalalta saavani, olen ymmärtänyt, että näin tulee minun elämässäni, kutsussani tapahtuma, on menossa pieleen. Ja sinun uskosi on raukeamassa tyhjiin ja tyhjiin ja tyhjiin. Ei silloinkaan, ystävä hyvä, ei silloinkaan Jeesus hylkää sinua. Siellä Jeesus ilmestyi rannalla näille kalastajille. Ja siellä sinun elämässäsi Jeesus ilmestyy sinä hetkenä, jota sinä vähiten odotat. Jeesus ilmestyi ja Johannes näki, että se on Herra. Pietari peljästyi, hyppäsi venheestä pois, peitti itsensä päällysvaipalla viitalla, koska hän oli alusvaatteisillansa ja häpesi. Hän hyppäsi järveen sinne piiloon, niin kuin Aadam ja Eeva ensimmäisenä hetkenä, kun he olivat langenneet syntiin. He synnin langettuansa tunsivat häpeä ja piiloutuivat Herralta, piiloutuivat Jumalalta ja peittivät itsensä viikunapulehdellä. Niin suuressa häpeässä oli Pietari, suuressa häpeässä, koska hän oli ollut mies, joka ei ollut koskaan kieltävä Herra. Hän oli menevä kuolemaan hänen kanssansa, mutta hän joutui kieltämään Herran kolmesti. Hän häpesi silmänsä päästä, niin suuri oli tuo synti hänen elämässänsä. Hän ei voinut kohdata Herra, vaan hän meni piiloon. Ja kun venheet oli tuotu järveltä kalasaali 153 kalaa, joka edustaa kaikkia maailman kansoja. Niitä kaloja on niin paljon eri lajeja Israelin järvissä, vesissä, sanovat perimätiedot. 153, ja se edustaa kaikkia kansoja, kansanheimoja, sukukuntia maailmassa, joille kaikille on evankeliumi varattu. Kun he toivat tämän kalasaalin järvestä, verkot eivät repeilleet, mutta Pietari tuli jalan, kohtasi aralla tunnolla Herran. Mitä Herra sanoi? Mitä tämä ratkaiseva kohtaaminen oli? Herra kysyi häneltä kolmesti, rakastatko sinä minua? Ystävä, hän kysyy jossain elämäntilanteessa meiltä, kun meidän elämäntilanteemme on ajautunut tällaiseksi. Hän tulee ja kysyy vain sen, rakastatko sinä minua? Vain se kysymys on tärkeä. Rakastatko sinä minua? Ei sinun tarvitse rakastaa näitä minun ihmeitäni. Ei sinun tarvitse eikä saa rakastaa sitä, mitä minä teen. Mitä voimani antaa sinulle, mitä apuni antaa sinulle, mitä minun sanani antavat sinulle. Älä rakastu niihin, ystävä, vaan rakastu minuun, sanoi Jeesus. Kaikki nämä asiat olivat olleet heidän saatavillansa.
Pietarilla, Johanneksella, Jaakobilla koko elämä oli heille avoinna, mutta he eivät olleet koskaan todella päästäneet Jeesusta sisimpäänsä. Voi olla, että ystävä, sinulla on samankaltainen elämä. Vuosien aikana, jopa vuosikymmenien aikana, olet vain elänyt ihmeistä. Olet vain elänyt kokemuksista. Olet vain elänyt hänen sanastansa. Olet vain elänyt kaikesta, mitä hän antaa. Mutta et ole koskaan avannut kokonaan sydäntäsi. Herra, minä otan sinut kokonaan vastaan. Tule minun elämäni Herraksi, rakkaudekseni, häneksi, jota minä voin palvoa. Ja silloin, kun Pietari vastasi, että kyllä, hän rakastaa. Jeesus otti hänet takaisin ja antoi hänet tehtävän ja puhui hänelle, että kun sinä olit nuori, sinä vyötit itsesi ja menit minne sinä tahdoit. Kun sinä olit nuori, sinä vyötit itsesi ja menit minne tahdoit. Minne tahdoit, oma tahto. Mutta kun sinä nyt rakastat Herraa ja sinä vanhenet, niin sinut vyöttää toinen. Ja sinä menet sinne, minne sinä et tahdo. Ja silloin kun me rakastumme Jeesukseen, silloin kun meidät on riisuttu kaikesta muusta, silloin kun meillä ei ole mitään enää jäljellä, silloin on rakkaus jäljellä. Silloin on rakkaus vain se motiivi sydämessämme, kun me menemme ja teemme, mitä Herra meiltä pyytää. Rakkaus odottaa. Rakkaus odottaa, jaksaa odottaa lupauksen täyttymistä. Niin rakkaus oli täytetty heidän sydämessänsä. Pietari ja apostolit, muut opetuslapset. Rakkaudesta Herraansa odottivat, että hän lupauksensa mukaisesti lähettää Pyhän Henkensä. Heille riitti se. He eivät halunneet enää nähdä mitään ihmeitä, mitään merkkejä, ei mitään kokemuksia. Heille riitti se, että he saivat rakastaa ja olla kuuliaisia. Kun me pääsemme siihen, Jumala meitä armahtakoon, että meille riittää hänen rakkautensa. Ei se, mitä hän antaa, ei se, mitä hän lahjoittaa, ei se, mitä ovat ne lahjat tai muut kokemukset, vaan se, kuka hän on. Ja me saamme sanoa, kaiken minä luen roskaksi, tuon ylen kalliin Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Kaiken minä luen roskaksi, että minä saisin tuntea Herrani. Silloin me olemme vasta käyttökelpoisia. Silloin vasta voi rakkauden kautta vaikuttava usko vaikuttaa niitä tekoja ihmislasten sydämeen, meidän kauttamme. Koska vain rakkauden kautta vaikuttava usko on se, mikä on tärkeä. Ei Pietarin usko, luulo uskonsa, vaikka hän oli kokenut ihmeitä ja nähnyt valtaa ja voimaa. Ei se auttanut, koska se toimi ilman rakkautta. Kun saamme pukeutua rakkauteen, niin rakkauden kautta vaikuttaa uskokin oikealla tavalla. Tämä saarna oli minua varten. Ja varmasti toivon, että se on sinua varten. Ja minä janoan, että pääsisin siihen asemaan. Ja sinä varmasti janoat, että pääsisit siihen asemaan, jonka Pietari pääsi. Vaikka se maksaisi tällaisen tien. Koska silloin me olemme uhrautuvaisia, kun meillä ei ole muuta kuin vain Jeesus. Ja jos meillä on Jeesus, meillä on kaikki, mitä hänessä on. Kiitos Isä, että saamme näin
kiittää, Herra, sinun sanastasi tänään. Ja kiitos, Herra, että sinä puhut sanasi kautta monella eri tavalla meille. Ja siunaa, Herra, jokaista, joka on ollut läsnä ja joka poistuu meidän keskeltämme, Herra. Kiitos, Herra, sinä siunaa jokaista sanasi jälkeen myös armollasi, että me voisimme olla avoimella sydämellä ottamassa vastaan sinun rakkauttasi elämämme tällähetkisessä tilanteessa. Me ylistämme, Herra, siitä, että sinä olet meidän keskellämme tänään elävä sana, elämän leipä, joka murrettiin meidän edestämme. Me kiitämme, Herra, että sinun veresi vuoti meidän tähtemme. Ja me, Herra, haluamme seurata sinua. Anna, Herra, sinä meille siihen voima, sinun rakkautesi ja riisu meidät kaikesta. Herra, kiitos, että siunaat jokaista kuulijaa ja läsnäolijaa. Ja puhut vielä täältä pois lähtiessään, Herra, mikä oli se sanoman tärkein asia hänelle itse kullekin. Kiitos, Jeesus, että sinä vieläkin tahdot meitä kutsua lähemmäksi ja haluat antaa rakkauttasi enemmän. Tapahtukoon, Isä, se, että me saisimme sanoa Paavalinkin sanoin, en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Että se päivä koittaisi hyvin pian, että saisimme näin todeta. Kiitos, Herrat, siunat jokaista Jeesuksen nimessä. Amen.